just sitä, että tämä lupaus ei olisi ennäs niinku vuoden mittainen, vaan sitä mä oon niinku alusta lähtien koettanut sitä, kun mä aloitin sen, ja sitä niinku vahvistaa vuosi vuodelta. Mm. Miettii just vähän kiitollisuuden aiheita, miettii, miten tätä aihetta voi ensi vuonna lähteä rakentamaan. Eli siinä vuoden lopussa mä tein vähän niinku keskustelin itteni kanssa siinä, että miten mä voin näitä asioita lähteä edistämään paljon paremmin. Se voi hyvinkin olla, että nämä sanat saa uuden merkityksen. Tiedätkö, sanat muuttuu, niiden merkitykset muuttuu. Mutta jotenkin pysyä sellaisessa muuttumattoman tavallaan semmoisessa, että se kokonais, tavallaan se peruspohja ei niinku muuttuisi mitenkään pahasti. Ellei ole tarvetta saada omaa elämää uutta tuulta, mutta silleen, että voi hyvinkin olla, että 10 vuoden päästä mä kerron ihan eri arvoja. Mutta mä tiedän kuitenkin sen, että sillä on jonkinlainen yhteyskohta näihin nykyisiin arvoihin. Että se vähän niin kuin se, että onko näillä arvoilla enää tekemistä ensi vuonna, onko mun aika uudistua ja mikä se tilanne on. Mutta tällä hetkellä, kun mä näen tosi paljon yhteiskunnassa vihaa ja eripuraisuutta, niin mä jotenkin näen, että paras antidootti, onko se lääke, niin kuin antidootti, on nimenomaan tehdä sen opposite. Vihan vastakohta on rakkaus. Epäyhdenvertaisuuden yhdenvertaisuus. Rauhattomuuden rauha. Niin mä näkisin, että näillä. Ja sen itsekyyden vastakohta on sitten taas palvelemisen asenne. Mm. Ja tämä kaikki yhdistettynä tavallaan niin korkeimpaan niin out of this world -tyyliseen, niin sanotaanko suomeksi toismaailmallisen, en mä tiedä. Mutta siis tavallaan niin yhdistettynä Jumalaan esimerkiksi, niin se luo vähän semmoinen vahvemman tuen sille asialle. Tuo, mitä sä sanoit tuossa, että nyt kun sä selitit tuonne, että mistä noi sun arvot tuli, niin tuli vaan mieleen, että okei, no mihin toi palvelu tulee. Ja sitten sä sanoit just se, että nykyään ihmiset vaatii niin paljon palvelusta, tai itsekyyden vastakohtaan just se toisten palveleminen. Mistä toi niinku tuli? Sä kerrot noista muista asioista, että sä huomasit, että on rauhoittumuutta, ja ihmiset kohtelee toisista tosi huonosti. Missä toi itsekkyys? Missä sä näit sen, tai missä sitä näkyy meidän yhteiskunnassa? No, mä en... Tai miten se tuli sulle niinku esille, koska toi arvo, että sä palvelet muita, niin sehän tuli siitä, että sitä vastakohtaa näkyy yhteisössä. Tai tänä vuonna, näissä lähivuosina näkyy enemmän. No ehkä lähinnä sillä, että jos miettii nää niinku alusta, mä muistan tämänkin yhdestä ystävän munkin luennosta, jossa hän sanoi, että jos me kaikki lopetettaisiin niin kuin Jumalana leikkimisen, että me oltaisiin jumalia, niin ei tarvitsisi tavallaan ajattaa itseään keskiöön millään tavalla. Että se tavallaan niin kuin itseään keskiössä pitäminen ja muiden väheksyminen, sehän ei ole semmoista palvelumisen asennetta. Ja mä jotenkin mietin, mikä on sille se luontainen. Ja sitten yhdistetään tavallaan filosofiseen näkökulmaan, että kun me kaikki, meidän luontainen asema on palvella Jumalaa, niin sitten se palvelus tulee tavallaan siitä. Ja siis ihan niinku kokeileekin sitä, vaikka ootte jossain kokouspöydässä työpaikalla ja katot silleen, että annat sä sen asian keskiön sille asialle, sille yhteiselle tehtävälle vai itsellesi. Mieti vaikka, sä kutsuisit jonkun podcastiin, ja sä puhuisit vaan itsestäsi. Mieti sitä niinku... Eikö se ole vähän sitä? Että se olisi eräällä tavalla niinku aika hauska. Se olisi aika niinku narsistista. No, se on yksi symptoms. Mutta että siinä mielessä se olisi aika niinku... Se ei olisi enää niinku millään tavalla sen asiaa palveleva. Ja monesti mä huomaan, niinku mä oon ollut niinku uskonnollisessa yhteisössä. Mä niinku puhun vaan siitä omista kokemuksissani, niin mä huomaan, että kun ihmiset on niin kuin moskeijoissa ja moskeijoiden hallituksissa tai hoitaa moskeijan ja yhteisön asioita, on tietyllä tavalla vähän niin kuin politiikkaa. Sä hoitat yhteisten asioiden hoitamista, right? Ja mä huomaan, että myös ihmisillä siellä, mä en sano, että kaikissa moskeissa tätä on, mutta mä huomaan, että on joitain henkilöitä, jotka niin kuin, no mä palvelen muita, no mä teen tämän vaan Jumalan takia, mä en halua tästä mitään, mutta silti ne niin kuin
on tosi egocentrisiä niiden asioiden kanssa. Ei vaan mun mielipiteellä pitäisi olla väliä, vaan mun asian pitäisi mennä eteenpäin. Niin toi on tosi turhauttavaa ja se on paha, koska jos mä sanoisin tota niinku maallisissa asioissa niin sanotusti, niin kaikki ymmärtäisivät politiikassa, että hei, mä haluan olla ehdolla, mä haluan olla pääministeri, mä haluan olla puheenjohtaja tai tällainen. Mutta sitten kun sä teet niinku Jumalan takia tai hengellisten asioiden takia, niin silloin hän, no enhän minä itseni takia tee, mä vaan haluan palvella Jumalaa, tiedätkö, niinku NS heittää niinku sellaisen tietynlaisen kuoren siihen ja piiloutuu sen niinku uskonnon taakse. Niin sitten voi oikeasti reflektoida, onko se totta vai ei. Jep. Toinen. Se on se uskonto ja hän on jo historian aikana aika kuin paljon kertaa käytetty väärin. Oman vallan takia. Ja se on tavallaan aika huvittava. Se on se, niinku, miten sanotaan, niinku, onko se kettulampaan vaatteissa tyylisessä asenteella. Eli tota, sä et oikeasti ole se, mitä sä näytät olevan, mutta sä näet siinä mahdollisuuden saada jotain aikaiseksi hyödyntämään jotain muuta ihmisryhmää. Se on esimerkiksi vihan lietsonnassa aika pätevä teoria niin sanotusti. Eli jotta sä pääset valtaan, sä huutelet jotain asioita, jotka herättää joissain tunteita, ja ne kokee, että hei, vähäksi siistiä, toi on meidän tyyppi, ja me äänestään tota tai jotain muuta vastaavaa. Sitten ne pääsee valtaan. Ja aina niin kuin pätevyysellä päästä valtaan on siinä kohtaa ollut pelkästään se vihan lietsonta. Näin niin kuin teoriana. Totta kai joku haluaa sanoa, että no mut se on tehnyt hyvääkin asioita, se on tehnyt näitäkin asioita. Ei kukaan kiellä niitä. Jos sulla on instrumentit, niin totta kai sä teet niillä jotain. Mutta mikä se pohjimmainen tarkoitus siinä on ollut? Se on se, niin kuin, dig deep on vähän niin kuin semmoinen. Jep, ja tossa nyt kun sä sanoit noista, että ihmisiä, jotka huutelee ja on vaikka oppositiossa tai silleen, niin kuin, että jotka vaan point outtaa vääriä asioita, mutta siinä on taas tyyli, että miten sä niin kuin, tuot esille epäkohdat, right? Mä oon alkanut itse, niin kuin, yksi asia ehkä niin kuin tässä, kun vuosi on vaihtunut, niin tulee ikää kohta harmaita hiuksia, niin sit alkanut miettiä silleen, että millaisia asioita haluaa tehdä ja mitä ei halua tehdä. Tiedätkö, koska periaatteessa niin kuin ihmisenä, kun mä teen asioita, niin se luo, se stackaa mun identiteettiä. Hyvät ja huonot, right? Ja sit mä ajattelin silleen, että mä haluan olla valittaja. Koska silloin, kun sä valitat, sä et ota vastuuta. Ja mä valitan tosi paljon. Ja, tai niin kuin mä koen, että mä oon valittanut joskus tosi paljon. Ja niin kuin mä olin vaan silleen, että okei. Instead of complaining, let me do something about it. Mä teen jotain. Mä otan pienen askeleen sitä. Ihan sama, mikä se asia on. Se on niin paljon helpompaa valittaa, koska valittaminen on tätä. Se on, jos valituksella olisi joku tiedätkö, niin kuin fyysinen manifestointi, niin se olisi tota. Tiedätkö, heittää kaikkia, lähtee menee ja tiedätkö, heittää vaan kaikki asiat. Mun mielestä se on vaan tosi sellaista, että mä arvostan muissa ihmisessä, niin miksi mä tekisin jotain, mitä mä en tykkää yhtään, että joku toinen tekee sitä, right? Ja tosi yleisestikin arvoista, kun puhutaan, niin nämä arvot on silleen aika, sanotaan, että kivoja sanoja tässä kohtaa, mutta se ei tarkoita, että ollaan yhtäkkiä täydellistymässä. Jos olisi täydellistymässä, niin hyvin todennäköisesti me ei oltaisi tietysti, niin kuin tekemässä sitä, mitä me tällä hetkellä tehdään, tai jos me oltaisiin täydellisiä, niin me oltaisiin tyytyväisiä muutenkin vaan elämässä. Niin nämä on tavoitteita, mihin koittaa päästä. Ja sen takia mä en just nimenomaan tee niitä New Year Resolutioneita, lupauksia vuodeksi, vaan jatkuvasti. Ja niillä tulee sellainen välietappi. Milloin sun seuraava etappi on? Onko se vuoden lopussa katsotaan taas, että takaa jatkuvasti sä mietit niitä asioita. Me pitää vetää vuoden lopuksi uusi podcast ja sitten katsoa, että miten, niin kuin, millaiset kokemukset sulla on ollut tai niin kuin, on millaiset fiilikset sulla on näistä ja mitä ehkä niin kuin ensi vuodelle, mitä sä haluaisit tehdä, niin toi voisi olla tommonen vuosittainen homma. Tehdään. Kun sä oot tullut niin kuin joka vuosi tänne, niin se voisi olla meidän vuosittainen juttu.